Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä NordVPN:n kanssa. Tänään me testataan kaikkia hauskimpia TikTok-häksejä ja trikkejä. Elämä tulee siis toisin sanoen mullistumaan. No aivan varmasti. Nämä on kyllä monesti vähän semmosia, se on siinä rajalla, että onko ne niinku hyödyllisiä vai ei. Joskus voi ehkä kerran elämässä tulla tilanne, mistä tästä olisi hyötyä, mutta et sä sitä muista silloin tietenkin. Joo. Tämä nyt ei ole varsinaisesti hacks, tämä eka, mutta tämä voisi olla hauska kokeilla. Mulla on täällä tätä varten myöskin Tarmon desibelimittari. Ei voi toimia. Tää on huijaa. Niin. Ei ole oikea paper popper. Voiko siitä lähteä tollanen ääni? Yes. Eka tehdään tämmönen taitos. Ja sit tyyliin tälleen vaan. Mä oon oikeesti ihan varma, että suuri osa TikTok-häkeistä on vaan eri firmojen tapoja yrittää saada trendaamaan niiden tuota. Esimerkiksi ollut Sprite Challenge, mikä me voitaisiin ehkä joskus tehdä. Ei, se muuten tehdään. Jos kiinnostaa nähdä Sprite Challenge, jättäkää videolle ihmeessä yläpeukku. Mutta niinku, se on niinku joku, joka myy paperia varmaan kehitellyt tämän haasteen, eli varmaan Dunder Mifflin. Vai onko se niinku... Eiku, se, sitä vähän se on ehkä tälleen vaan. Sit, se vähän tälleen, se on näin. Saako sit suori? Mitä? Oh my god! Miten se kävi? Tosta sun huudosta lähti kovempi ääni. Anteeksi, mun moga. Kokeillaan uudestaan. Ei. 79,6. Sulla oli ihan munaton paukas. Siis sulla se räjähti ihan täpöön. Se räjähti, täpöön. Mulla soi korvissa ihan. Go. Mä haluun tuolla käytävässä kokeilla. Se kaikuu ihan sikana. Tajut sä, että kaikki tekee tätä nyt sit koulussa sun muualla? Joo, älkää tehdä koulussa. Ainakaan please. Missään tunnilla tai mitään. Itse siis ihan älkää missään, ei missään. Ei. No, mennään sit. Hei, toi oikeesti toimi. Mä oon yllättynyt, että eka toimi. Se valaa muuhun uskoa. Tässä on nyt uusi tämmönen trikki. No toihan on ihan maailman ikivanhin juttu. Onko? Eikö sä ikinä tehnyt tätä? En mä tehnyt tätä. Voidaan kokeilla. Tuolla savualta ei hirveesti. Niin savua. Sä voit jättää sen hetkeksi palaamaan siihen, me voidaan kokeilla vielä myöhemmin uudestaan, jos on joskus vähän paremmin, koska tää on nyt tärkeä asia. Tärkeä asia selvittää. No hei, tää on itse asiassa aika helppo testata. Kyllä mä uskon, että tää toimii. Voi. Onnistuuko? Onks tää oikeesti noin kätevä? Niin, onks tää? kyllä tää onnistuu. Ootan nyt. Sillä tölkillä ei ole kynsiä. Todella epäkäytännöllistä. Ei toi ollut yhtään kätevä. Musta tuntuu, että tää on vähän semmonen bro-juttu, että sä otat tietysti sieltä kylmälaukusta pari bisseä silleen pst. Että se näyttää niinku cool. Vähän niinku kun jengi on silleen, että ne avaa nuuskapurkilla ja sit sytkärillä ja sit joku avaa hampailla ja puhelimen nurkalla. Niin tää on vähän tommonen, mutta musta tuntuu, että se ehkä se nopeus on se, mutta me ei ehkä nyt haluta tuhlata näitä limuja tähän. Joo, ei me tuhlata. Ei toi nyt ollutkaan niin. Näppärä. Mä vihaan tätä jätkää. Vihaatko? Tää on niin ärsyttävät nää ton ilmeet. Niin on. Onkohan täällä mitään hyvää edes? Tää on huijaus by the way, koska toi ei oo tarkoitettu noin. Se on kätevän näköinen. Mut sit se voi tippua sinne pönttöön ja sit se tulee aika kalliis, kun se pitää lukia sieltä. Tässä oli kyllä monta tämmöstä niin kun, jotenkin niin... Maata mullistavaa. Tää on esimerkiksi aika hyvä idea. No toi on ihan ok. Tää oli vähän random. Voiko toimii? No voidaan kokeilla. Tota voitais kokeilla. Sulla itse asiassa taitaa siinä nurkassa ollakin laturi. Tää tuntuu jotenkin tosi laittomalta tehdä näin. Tän ongelma on nyt se, että tässä vaan kuluttaa ton kaikkia näitä portteja. Monta kertaa se meinaa tehdä? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Sammu heti. Kyllä se muuten vähän latas. Se meni enemmän tuohon animaation tuottamiseen akkoon. Siis tää... Trikki. Trikki. Mikä trikki? Mieti. Miksi me edes tehtiin no, tätä? Hyviä nää jutut. Jep. Toi Miu. Nyt pitäis olla. Oh! Wow!
Wow! Sen sijaan, että sä laitat sen siihen pistakkeeseen pysyvästi, niin... No tää. Toimiiks tää? Tää. Mä jo voin kuvit. Ei voi olla. Hei. Ei. Lifehack. Tätä me ei edes kokeilla. Eikö? Teekö sä, miten tää on tehty? No, miten tää on tehty? Tää on pistetty reversen. Tämä seuraava lifehackin tarjoakin videon sponsori NordVPN. Voit ohittaa maakohtaiset estot ja saada pääsyn verkkosivuille ja palveluihin, jotka muuten eivät olisi saatavilla maassasi. Joten esimerkiksi suoratoistopalveluista löytyy paljon enemmän sisältöä. VPN:ää käyttämällä voit suojata internet-yhteytesi salauksella, mikä auttaa suojaamaan henkilökohtaisia tietojasi, selailuhistoriaa, salasanoja ja muita arkaluontoisia tietoja. NordVPN piilottaa myös IP-osoitteesi, mikä auttaa sinua pysymään anonyyminä verkossa ja suojaa sinua mahdollisilta hyökkäyksiltä. Rikolliset voivat hyödyntää erityisesti julkisia wifi-verkkoja tietojesi kaappaamiseksi ja ihan täällä toimistollakin näköjään, koska Matte osaa häksätä wifit. Vähän pelottaa. NordVPN tarjoaa nykyään myös erilaisia lisäominaisuuksia, kuten Threat Protection, joka etsii ladattavista tiedostoista haittaohjelmia ja varoittaa vaarallisista sivustoista. Complete-tilauksesta löytyy myös NordLocker, eli 1000 gigaa suojattua pilvitallennustilaa sekä kätevä NordPass salasanan hallintapalvelu, jolla luoda vahvat salasanat. Ja tuo ohjelma tarkkailee myös verkkoa ja ilmoittaa, jos arkaluontoisia tietoja siihen on altistunut tietoturvaloukkaukselle. Itsekin sain pari tietovuotoilmoitusta ja niihin onkin hyvä reagoida ennemmin kuin myöhemmin. Ruudussa näkyvästä linkistä, joka löytyy myös videon kuvauksesta, pääsette hyödyntämään tarjouksen, jolla säästätte jopa 65% kahden vuoden tilauksesta ja kaupan päälle yksi ilmainen lisäkuukausi. Kiitos NordVPN näistä lifehackeista ja takaisin videon pariin. Tässä olisi aika hauska taas. Taas tämä sama ukko. Joo, se tekee tommosen paperilennokin. Paperilennokin tekeminen on aina tosi vaikeeta, mutta toi voisi toimia. Me ei nyt mistään kovin korkealta pystytä sitä niin kun ehkä tiputtaa, mutta aika hauska. Aika hauskan näköinen. No askarrella nyt, kun ollaan no, päästy askarrella makuun. Taas on paperiteollisuuden keksimä juttu. Tää on hoax. Aivan. Hoax. Ootko hyvä tekemään muuten noita paperilennokkeja? Niin. En. Mä aina yritin tehdä jotain semmosia hienoja siivekkeitä ja semmosia, mutta ei niistä ollut mitään. Se nyt me voitais oikeesti tehdä joku. Onkohan Suomessa jotain, joka on proosia? Me haastetaan Tapio on te muu tähän. Tapio varmasti tietää, lentokoneen lentäminen on kuitenkin sama. Se on paperi, juu. Koska molemmissa on sana lentokone. Näin. Noin. Tää mun mielestä teipata. Kauanko? 8 tuntia varmaan kuin. No tehdään tässä okay. Välissä toinen häksi. Ja tätä, jos... Kokeillaan tätä. Älä kaikkoa mihinkään, jos haluat nähdä, mitä lentokone... Kyllä varmasti kaikki haluaa nähdä, mitä tapahtuu lentokoneen kanssa. Oota se. Noni. Yes! Oi. Vielä kerta. Oh. Kyllä se joo. Teleports. Mut se oli niinku tolle sentin päästä. Sillä naisella meni jostain. Okay, no hei, tää oli tosi kätevä kans. Yeah. Kyllä niitä on häkkäreitä tääkin kyttilä. Onkohan meillä muuten vasaraa? Ei taida olla. Oiskohan meillä? Mä ehkä toin tänne vasaraa. Jep. Okei, toi on... Ideana on siis se, että sun ei tarvitse pitää sitä kädellä tossa ja yrittää tähän näpytellä, se on ärsyttävää. Niin on. Mutta onko meillä edes nauloja? No ei meillä mitään nauloja. Ei meillä ole kyllä vasaraakaan. Mutta onko tääkään nyt sitten niin näppärä, tiedäkö? Onko toi tarpeeksi tarkka? Koska... Toi toimii niinku pelkästään tommosten pitkien naulojen kanssa. Monesti se on tosi tarkka se kohta, mihin se naula pitää saada. Tässä oli itse asiassa parikin häksiä. Ei. Tästä biisi! Mikä tääkin on? Mikä tää häkki on? Voitko kertoa mulle? Mut tää me voitais kokeilla. Kokeillaan vaan. Tavallaan normisti sä leikkaisit tälleen pystyssä ja sit lohkoja. Mut nyt näin päin.
Näin. Ja nyt yhtä aikaa. Tää ruikkii sit. Tää ruikkii. No niin. Tosta vaan painetaan. Tämähän siis halkas nää niinku palaset. Mm. Onko sit kätevä kuitenkaan? Niin siis tää sotkee. No tää. Tää on nyt on häks. Hei, mä oon joskus nähnyt jotain meemikuvia tästä, että tälleen voi tehdä niinku kuvaohjeena. Juuri tämän takia tänään sen lounaksi susia. Mm-hmm. Ja jätin tänne pari. No niin, kokeilepa. Kun jotkut kyllä niin kuin oikeasti strugleet on... Tikkujen käytön kanssa. Ei kun niin kolmioksekaan, niin. Joo. Niin kuin, vähän niin kuin noin, mutta noin. Ja sitten rullataan. Tiukkaan paketti. Se on niin hauska. Itse asiassa. No niin. Sitten sä voit käyttää niitä vähän niin kuin jotain pinsettiä. Nyt wow! No, onko se noin meni vähän tonne silleen joikeliin, no, vähän kierroon. Pitäisikö olla vähän kireempi se? Se voisi olla. Nyt on tiukempi. Tää on paljon parempi nyt. Joo. Tässä on vähän tämmönen niin kuin kiertoefekti. Voi vittu, no niin, sinne meni soijatit pitkin pöytiä. Lifehack, I wish I knew sooner. Partikuppi. Joo. No. Rodariteippi. Jees. Editoin nyt tätä sun TikTokia oikeesti. Mitä? Entäs tämä? Älä. Miks sä oot pläntänyt tän trollin tänne? Sä just tuhlasit mun ja kaikkien muiden aikaa. Tää oli Ville niin. Hei, tää paita juttu. Mä oon nähnyt näitä monesti ja yrittänyt. Kyllä toi on mun mielestä ihan näppärä toi paita juttu. Mä oon itse asiassa joskus sitä itsekin käyttänyt. Okei. Okay. Täältä oikein. Ja täältä. Sitten tästä. Joo, noin. Tästä. Ja sit oota. Sitten tälleen hei. Noin. Tälleen tästä. Ja näin. No aika nopea se on. Pitääks oikeesti ottaa aika? Otetaan. No niin, mä aloitan tästä. Yhteeny. Tossa on muuten tosi tarkkaa se, että tämä väli on niinku oikeassa kohdassa. 3,24 sekkaa. No niin, otappa nyt aika. Yhteeny. Kaksi. Paljon siistimpi. Mä oon nyt harmittaa, että sä heitit sen perunan täältä meneen, koska... Se oli yli viikon tossa. Sitten mä heitin sen pois. Sulla oli peruna tossa sun päällä. Hei joo, mä oon nähnyt tän. Tätä moni tekee auton lasiin. Oikeesti? Joo, tuulilasiin. Tässä oli niin kun yllättävän hyviä häkkejä tässä. Mä oon tämmösiä, että nää unohtaa silloin, kun niitä pitäisi tietää, mutta ne on hyviä. Mut se, että sun pitää porata jotain muovipulloa, että sä oot käsiä. Onpa hauska. Se loppuu kyllä, kun se pistää sen kiinni tuolta ylhäältä. Tää on aika näppärä. Tätä mä oon monesti kattonut. Ai jummi, tässä oli hyvin. Tässä on, tääkin on itse asiassa semmonen, mitä voisin käyttää itse. Mm. Ei tuu käytettyä, mutta vois. Mm. Ja otat sieltä vähän, sit voit sitoa ne. Tää on kätevä. Kato, joo, siitä vaan voi pussi jummi. Kiinni. Vitsi, toi on hyvä tässä. Tossa oli pari ihan semmoista hyvää. Mm. Kyllä täällä on välillä oikeesti semmosia ihan tosi hyviä. Mut nyt meillä on haaste. Tää ei taas mikään häkki. Mm-hmm. Tai ehkä on, mut... Tää oli niin... Tossa on toi hymiäkin. Tää on niin uskomaton, että tää on pakko kokeilla. Ei, mitä? Mitä nyt? Ei voi olla. Mä en halua tuhlata vielä aikaani tähän. Mikä tän idea on? Siis se, että se on tämmönen, presentaatio hieno. Tää on uskomattoman hieno. Ei voi olla. Tää ei tuu onnistuu. Mitäs nyt tehdään? Sit vaan, en mä tiedä, ratkaiset sen ja koko. Ei hitto, tää on muuten vaikeeta. Hetkonen. Mä väärinpäin kokonaan se sun tämä käännä ympäri. Niin ehkä sit mätsää paremmin. Tää on ehkä niinku tyhmin asia, mitä mä oon koskaan tehnyt. Mm-hmm. Hetkonen. Ja nyt. Mikä tää on?
Joo. No niin, nyt ollaan lähellä. Onko nyt? Nyt on. Sitten, pysyykö se kasassa? Kato! Actually! Mutta nyt tää nosto. Miksi se aukee? Ei. Sä puristit sen liian kovaa kasaan, jotta se pysyisi kasassa. Joo, luovutaan, Ville. Tää ei toimi. Noni, nyt. Ootko Eetu valmis meidän finaaliin? Olen. Tää ei voi enää tästä parantua. Sä droppaat sen noin. Noin. Vau. Wow. Actually. Hei, onpa se kiva näköinen, kun sen siivet vähän niinku, se on se pointti. Se on se pointti muuten, että nää siivet menee näin. Okay. Tän kun sais niinku nytte Empire State Buildingista alas. Jep, älä. Oh, vitsi muuten miten smoothisti toi vitsi, menee. Vitsi miten muutti. Pistä tykkäystä, jos haluat nähdä lisää elämää mullistavia häkkejä, joita tänään ollaan katsottu. Onko olemassa mitään oikeesti, mikä semmoista, mikä on jäänyt sun elämään pysyvästi, jonka sä oot löytänyt tommosista somevideoista? Lähettäkää meille niitä. Näistä ehkä vörtein oli se Paper Popper. Se oli siisti. Me ollaan kuvattu tätä videoa niin kauan, että mä unohdin, että se oli jo tässä. Niin. Tässä on mennyt 3 tuntia. Se oli 3 tuntia sitten, se ensimmäinen häkki. Sehän tässä ironisinta on, että me kuvataan live-häkkejä ja meillä menee ihan saakeli kauan tehdä nää. Ja niiden tarkoitus oli vaan niin kuin nopeuttaa meidän elämää. Päinvastoin. Päinvastoin, hidasti. Oh. Se on moro. Moro.